go! Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, kymmenen, mä otan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, mä otan. Mä, tässä on neljä tippunut. No, kaksi pois lisää. Alex, 5 enemies down. Advance if you can. 5 pojies, 5 tippunu. Oikein liikkuis. Okei, okay, katsotaan et ne omi. Okei. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Auton. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi, seitsemän, kahdeksan, kymmenen, no ton! Oh, sori. Jeesus. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi, seitsemän, kahdeksan, kymmenen, no ton! Mahtaaks olla kaikki? Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, no ton! Se oli varmaan siihen. Kyllä mä luulen. Okei, peli ohi! Peli ohi.